No niin, hyvät ystävät, aloitetaan tämä tapaturmavakuutuskeskuksen juhlavuoden webinaari tulevaisuuden työperäiset terveysriskit ja ammattitaudit. Mun nimeni on Janne Reini, olen tapaturmavakuutuskeskuksen toimitusjohtaja. Suurimman osalta teistä tuttu, mutta pitkässä osallistujaluettelossa oli kuitenkin henkilöitä, joiden kanssa ei ole aikaisemmin tavattu. Tosiaan hieno juttu, että meitä on yli 200 ihmistä ilmoittautunut tähän tämän iltapäivän webinaariin. Kauniista kesäisestä säästä huolimatta, niin vietetään se näin ruudun ääressä. Tämä webinaari on tosiaan osa TVK:n 100-vuotisjuhlavuoden tapahtumia. Meillä heräsi ajatus, kun lähdimme tähän vuoteen ja suunnittelemaan sitä, että olisi hienoa jakaa tämän alan ammattilaisille ja muillekin tietoa työtapaturman ammattitautivakuutuksen kehittymisestä ja siihen liittyvistä ajankohtaisista ilmiöistä näin tällaisten kaikilla avointen yleisöluontojen muodossa. Ja tämä on tosiaan toinen laatuaan. Meillähän tammikuussa oli ensimmäinen, joka koski aina ajankohtaista vakuutuslääkäriteemaa, ja nyt sitten katsotaan vähän enemmän tulevaisuuteen ja siihen, että minkä tyyppisiä terveys- ja ammattitautiriskejä voimme tulevaisuudessa nähdä. Mä haluaisin tässä kohtaa jo lausua lämpimät kiitokset kaikille tämän webinaarin valmistelun osallistuneille asiantuntijoille ja tässä tänään puhuville. Erityiskiitos Turun yliopiston tulevaisuuden tutkimuslaitokselle ja johtaja Juha Kaskiselle, joka on tosi paljon sparrannut tätä tänään äänessä olevaa tiimiä. Tämä webinaarin aihekokonaisuus liittyy selkeästi meidän TVK:n viime vuonna vahvistettuun strategiaan, jossa tieto ja tiedolla vaikuttaminen on täysin keskiössä. Strategiatyö lähti oikeastaan liikkeelle siitä, että teimme aika laajan keskustelun kautta tällaisen skenaariotyön, joissa tunnistettiin näitä toimintaympäristön muutosvoimia, joihin meidän tulisi varautua ja joiden suhteen meidän tulisi TVK:ssa ja tämän työtavakuutuksen toimeenpanossa olla hereillä. Ja yhtenä merkittävimpinä skenaariona siellä nousi esille alati muuttuvat riskit ja alati muuttuvat riskit työelämässä erityisesti. Ja nyt niin me ollaan tänä keväänä käyty läpi TVK:n johtoryhmän puitteissa ja myöskin tänään viimeksi vielä meidän hallituksessa se, että ovatko nämä skenaariot edelleen valideja, ja olemme tulleet siihen lopputulokseen, että työelämän riskien muuttuminen on mitä suuremmassa määrin ajankohtainen teema, ja niin kuin monet asiantuntijat on todennutkin, niin tämä poikkeustila ja koronakriisi monella tavalla näyttävät myös kiihdyttävän tällaisia erilaisia yhteiskunnassa tapahtuvia muutoksia. Näin ollen niin kuin olemme hyvin ajankohtaisen teeman äärellä. TVK-strategiassa painottuu tieto ja tiedolla vaikuttaminen, ja tämä webinaari tosiaan nivoutuu hyvin selkeästi myös siihen tematiikkaan. Tässä oikeastaan nämä tervetulosanat, tosiaan viihtykää ja ottakaa hyvä asento ja nauttikaa hyvistä esityksistä. Mä luovutan puheenvuoron tässä kohtaa Tynkkysen Mikalle ja toivotan omasta puolestani antoisaa iltapäivää.